No saatana, mä sanon tervetuloa Höpömasan pollen kyytiin. Tässä kuule, näettekö XCR laulaa saatana, mä sanon, kuunnelkaa tuota säveltäni. Tämmöisellä sprinttipätkällä ja minun täytyy ajaa tasa aika varovasti, kun miehen naisystävälle ilmoitin, että ihan tuommoista sunnuntai-ajelua ja makkaran paistoa kavereitten kanssa, että ei mitään sen kummempaa, niin tässä ei kärsi tosiaan katkassa paikkoja, mutta nyt on kultapussukka alkaa Matilla olleen jo tyhjänä tässä, niin kuin näette, niin kovaa syöttöä on tämä homma. Saaketti, että tämä vaatii kuntoa. Vaikka sitä on känkkyselkien kanssa hiihtänyt tuolla, niin kyllä tämä reeni vettää vertoja ihan mille tahansa. Kattokaa, kun syöttää. Niin makeasti syöttää. Ai että. Ja sitten tullaan patilta patille ja alusta pelaa hienosti. Katokko se poika tulee sieltä. Ai, minne sinä menet? Ei sehän kääntyi metriä aikaisemmin ja siihen petäjän kylkeen se laittaa maata. Meillä on kanssaveliä, niin saatiin kelekka takaisin raiteille. Tämmöstä se joskus on ja ei muuta kuin kaasu-selälleen. Puut vilisee silmissä, elämä vilisee silmissä, mutta kyllä tästä ihminen niin nauttii. Ai että ihminen nauttii. Kuunteleko, se koko ajan naulaa. Se naulaa niin ihanasti. Tästä se ihminen nauttii talvella. Nyt makka.